Otteluennakon tarjoaa Fotonordi. Morjesta Kano, miten on kesä mennyt? No tässähän tämä on kiireisesti mennyt. Ei sen ihme. Minkälaista kesäaktiviteetista olet nauttinut? No, aina kun olen ehtinyt, niin omien lasten kanssa on touhunut. Ja nyt ei parempi kuin on vähän lämpöjäkin ollut, niin mukavampi olla pihallakin. Mutta paljonhan tämä on työntäyteinen kesä ollut kaikin puolin. Kyllä. Lignelin Mikko liittyy seuraan valmennustiimiin. Miten se on vaikuttanut sun omaan työnkuvaan? No työnkuvaan varsinaisesti ei hirveästi ole vaikuttanut, mutta tietenkin se on ollut iso apu siitä, että se on reservijoukkueen mukana myös, niin se pikkusen keventää omaa painetta siitä, että ei ihan joka paikassa voi olla yhtä aikaa, niin se auttaa varmasti, tai ehkä se enemmänkin auttaa Rafia sitten, että niinä päivinä kun mä oon sieltä poissa, niin Rafi ei ole yksinään, vaan sillä on ammattilainen kaverina, että se varmasti iso juttu on, ja totta kai sitten oma lisänsä tuo siihen sen reservijoukkueen valmennustiimiin ylipäätään. Kyllä. Auttaa kaikin puolin, tosi iso apu meni. Kyllä. Joukkoilla on nyt 2 voittoa putkeen. Miltä näyttää meininki tällä hetkellä joukkoissa? No nyt on tosiaan 2 voittoa ollut. Ehkä semmoinen meininki kaikin puolin on hyvä ollut viime viikot. Ja puolustuspelaaminen on peleissä parantunut viime viikkojen aikana. Se on ehkä se iso juttu. Meillä on semmoinen hyvä tiiviys. Meitä vastaan vaikea. Viime aikoina on ollut vaikea päästä niin paljon hyville maalipaikoille. Et se on varmaan se ykkösjuttu, mihin nyt on päästy kiinni, mutta totta kai sitten seuraava on paljon muitakin asioita, mihin pitää sitten alkaa keskittyä. Tämä on aloitettu jo keskittymään ja täällä reenikentällä ne on alkanut näkymään ja sitten viikko kerralla toivottavasti alkaa näkymään myös peleissä. Et esimerkiksi tuo meidän hyökkäyspelaamisen monipuolistaminen, niin se on hyviä viitteitä nyt ollut tälläkin viikolla harjoituksissa ja uskon, että se alkaa sitten näkymään pikkuhiljaa enemmän ja enemmän myös sarjapeleissä. Kyllä. Minkälaisia ajatuksia sarjakärki HJK:n kohtaaminen herättää? No tietenkin tässä on kausi jo pitkällä ja on heitä vastaan kerran jo aikaisemmin pelattu. Tietenkin kunnioitus niin kuin muitakin vastustajia kohtaan, mutta ei sinällään mitään spesiaalia ole. Että samanlainen valmistautuminen kuin mihin tahansa otteluun. Mutta kova ottelu totta kai tulossa. Ja aina kun lähdetään vieraskentälle HJK:ta vastaan, niin ei varmaan tarvitse ajatella, että on noin yleisesti ottaen suosikkiotteluun, mutta kyllä meillä ei ole tarkoitus lähteä selviytymään. Kyllä me halutaan lähteä laittamaan kaikki peliä ja pistää kampoihin niin paljon kuin mahdollista ja toivottavasti jää käteenkin. Kyllä. Kiitos paljon ja tsempit lauantain matsiin. Kiitti. Hello Andre, how are you? Hello, I'm good, thanks. How do you describe your time here at AC Oulu so far? It's been good, positive with the 2 wins in a row. So I'm settling in now and hopefully it's going to get better and better. Yeah. What do you like the city? It's a nice city and it's been good weather, so it's been positive vibes. Yeah. How do you feel about your own performance? I mean, a long time ago I play regular week in, week out, so it's been up and down, but the positive thing is we've been winning now, so and my performance will 100% be better and better with time. How about your predictions about the HJK match? I'm positive about it. I think we've had a good training week, so we will 100% go there with the mentality of only winning. So, and I trust this, so we go for a win. Okay. Thank you very much and good luck for the game. Thank you.